pariin. Tällä kertaa me näytetään, miten tämä Halloween-eventti Cursed Killer Room tehdään Dead Sentencella Vandalilla ihan saakelin helposti. Se vaatii muutama skillin, eli tämä periaatteessa vaatii kaksi pelaajaa sillä, että molemmilla on inspire ja sillä, että toisella henkilöllä on täysin upatut ECM-jammerit sen feedbackin takia. Ja muut, mitä mä tähän käytin, niin oli, mitkä on tärkeitä mulle, niin tuo underdogi, eli vähemmän damage kuin useampi tähtää, Die Hardin basicki, 50% vähemmän damage kuin sä teet jotain objektia, Sneaky Bastardi basic, lisää dodgea, shockproofi ja kaikki muut, mitkä vaan nostaa mun dodgea vähänkään. Ja optical illusion, niin pelkkä basic päätös riittäisi, että mä en oo niin helposti targetettavissa. Kaikki mahdolliset Swan Songit, Frame Deadit, Nine Livesit ja Messiaan basic ja Marshallas. Kaikki, mitkä vaan auttaa mua selviytyä sitä, että mun ei osu, tai kun osuu, niin se ei satu niin paljon. Sitten mulla heitteessä mä otin flashbangit ja perknekkinä mä käytän rokuun, että saadaan toi maksimi 60 dodge irti tästä. Eli katsotaan, miten tää tehdään niin kuin maailman helpoit. Eli tässä olisi periaatteessa pointtina, niin kuin alkuperäisessä ideassa, että koittaa puolustaa niitä seifejä sun muita. Ja niistä saa glocker kultaa sun muuta. Mutta me tehdäänkin se niin ovelaisesti, että me skipataan kaikki, koska tässä ei tarvi oikeasti avata yhtään ainutta seiffiä. Niin pointti meillä on vaan se. Heti kun tää alkaa, niin me vaan juostaan. Tuu hetkeksi tähän. Noin, ja pois. Noin, me saadaan taimia alaspäin. Siviili. Siitä jos on vähän taimia alaspäin. Juostaan, kato siviili. Kunhan saat vaan taimia subscribettua mahdollisimman paljon. Noin, sit ollaan tässä. Ja odotetaan, toi aika kuluu loppu. Ei vittu, me tapettiin liikaa sen taimaisin. No. Nyt me peruttaa näin pitkälle itse asiassa. Pystytä. Tai vähän taas. Et sä pystyskään tuolta hakemaan paukkua? Ei, se ovi ei oo auki. Siellä on jonkin verran paukkuja, että on hakenut. Tää on kumminkin semi-helppo puolustaa. Puolitoista hittiä. Toi merikki bulldozer kyllä. On 12 paljon. Apua! Ei! Päästäkää mut läpi! Jeesus, ei. Miks tuo ovi meni kiinni? Saiks se jotenkin laitettu meni kiinni? Tää on hyvä, kun ne kerää tosiaan kaiken agreen tuolta, niin voidaan ihan rauhastaa sinne. No ei tässä ole mikään hätä. Tarvii saa ampua. Ei kannata ampua.
Hei, aika on loppu, jes. Tultiin jo vähän liian kauankin tossa. Alright, nyt valmistaudu se ECM. Joo. Yte nyt. Ja mä laitan sen. No, hyvä. Feedback päälle. Vähän flashbangeja. Visko flashbangeja tänne vaan. Tän noin. Voila! Se oli helppo. Tai sen pystyy tekemään ihan täysin smoothisti. Siinä oli vähän tämmönen lyhkäisempi video tällä kertaa. Ei kai siinä muuta kuin ensi videon pariin. Thank you.